19.11. Tältä näyttää nyt tämä huone. Täällä on toi ehkä vähän säikyttää, niin kuin, sitä ei ehkä uskalla tosta noin vaan mennä painamaan. Onhan tossa naulojakin muuten. Muuten näyttää niinku tämmöselle. Remontti alkaa niinku etenee. Iso kaappi siinä. 300 litrainen lämminvesivaraaja. Semmonen. Siellä on se 50 litrainen lämminvesivaraaja. Samassa muodostelmassa. Pitäisiköhän kurkata muuten. Katos vaan, tuli yksi yhtenäinen tila. En nyt saa katsoa valoa päälle, kun en viittä sähköistä tunnelmaa. Niin siellä se kosketinlevy olisi. Jos tohon laittaisi takaisin ne hyllyt. Noihin. Plus se vaatetango. Kyllähän tää nyt sitten kävis näinkin. Joo. Tossakin oli nauleja ja kaiken näköistä kivaa. Muuten on niinku poistettu tapettiseinät. Kattavan erit. Jep. Peksputki siinä johdonsuojalla. Aika hassu. Muihin seiniin ei oo koskettu. Tossa on niinku normaali seinä. Ja muuta sen sellaista.